Alegria, liikuntaseura Vihti Kym, ohjelmallaan kerran 1943. Illalla kun äiti peitti mua nukkumaan, en aavistanut mitä aamu tuopi tullessaan. Yöllä oli metsään tullut julma tykkipatteri, evakoiden tumma rivi tiellä hiljaa vaelsi. Mitä vastaan marssi nuoret Suomen soturit? Heitä johti lapsen kasvoiset nuo vänrikit. Moni kulki silloin elämässään viime hetkensä. Päätä kohden vakana kuin aavistaisi hetkensä. Asemalla evakoita junan vastattiin. Virkamiesten kysymyksiin tarkkaan vastattiin. Eräs äiti sanoi, tässä on mun koko omaisuus. 5 pientä lasta sekä vielä kahvipannu. Päivän päästä oltiin päätepaikassa. Karjalainen kansa seisoi huutokaupassa. Isännät kun evakoita sinne kyytiin lättivät. 5 lasta sekä äidin sinne tielle jättivät. Mekin mentiin siitä kunnan talon asumaan. Vuoden päästä päästiin omaan mökkiin muuttamaan. Kirje tuli isältä. mie pääsen pian siviiliin. Tulikin ja kirkon viereen sankarhautaan haudattiin. Oma pelto tilkkua kun äiti lähesti. Niin uuden elon alkamista kiut säesti. Mie istuin pienen veljen kanssa siinä pellon laidalla. Kerroin hänelle kuinka kaunis on